Konkari kansanedustaja Ben Zyskovits. Viime viikonloppuna kokoomuksen ympärillä käytiin sellaista keskustelua, josta luulen, että moni, joka sitä seurasi median kautta, oli aika pihalla. Voitko sä kertoa Ben TVn katsojille, että mikä on tilanne kokoomuksessa? Mikä erottaa tänä päivänä kokouksen muista puolueista? Perinteisellä oikeistovasemmistoaksilla. Kokoomus on ollut se puolue, joka on uskonut markkinatalouteen, yrittäjyyteen, mieluummin alhaisempaa kuin korkean verotukseen, aikana, jolloin vielä noin puolet Suomen eduskunnasta uskoi jonkinlaiseen sosialistiseen talousjärjestelmään. Tämän päivän Suomessa kokoomus on puolueista se, joka enemmän kuin mikään muu puolue korostaa kakun kasvattamista, jotta kakkoa voidaan lisää jakaa. Eli kaikki puolueet on hyviä jakamaan veromakseen rahoja hyviin tarkoituksiin, mutta kokoomus on se puolue erotukseksi muista, joka kiinnittää huomiota myös kakun kasvattamiseen. Käytännössä se tarkoittaa työnteon ja yrittäjyyden edellytysten vahvistamista, koska kaikki taloudellinen hyvinvointi perustuu viime kädessä työntekoon ja yrittäjyyteen. Ei perustu verotukseen, niin kuin vasemmisto ja kepu luulee, vaan verotus on vain keino, jolla osa työnteon ja yrittäjyyden hedelmistä voidaan ja tuleekin käyttää yhteiseksi hyväksi. Tämä siis erottaa kokoomuksen muista puolueista. No, tämän perinteisen akselin, oikeisto akselin rinnalle on nyt tullut sitten tämmöinen arvoliberaali, arvokonservatiivi jaottelu. Niin, eikös tilanne ole se, että kokoomuksessa on aina ollut arvoliberaaleja ja arvokonservatiiveja? Mikä tässä on tänä päivänä nyt sitten muuttunut? Joo, todellakin. Tällaiset kysymykset, jotka liittyvät vaikkapa seksuaalivähemmistöjen oikeuksiin, translakiin, Black Lives Matter-asioihin, kolonialismin historiaan, ovat korostuneet varsinkin sosiaalisen median keskusteluissa. Nämä teemathan nousevat käytännössä tuolta Kaliforniasta, San Franciscosta, Berklin kampukselta ja tulevat sitten Sekundeissa sosiaalisen median kautta Suomeen. Myös 60-luvun lopulla ajatukset tulivat sieltä, mutta kesti aikansa, kun ne esimerkiksi 68 Pariisin kautta tulivat sitten Helsinkiin, jossa ylioppilaat valtasivat oman talonsa syksyllä 68. Mikä on tällaisten kysymystä? Esimerkiksi translaki. Merkitys sitten ajatellen kokoomuksen politiikkaa eduskunnassa tai vaikkapa Helsingin kaupunginvaltuustossa seuraavan neljän vuoden aikana. En itse näe näiden kysymysten merkitystä, mutta ymmärrän sen, että joillekin ne ovat hyvin tärkeitä asioita. Mun mielestä niin kauan, kun kaikkien ihmisarvoa kunnioitetaan, ihmisoikeuksia ja demokratiaa kannatetaan, niin en pidä ongelmana, että kokoomuksen piirissä tämän kaltaisissa asioissa on erilaisia painotuksia ja näkemyksiä. No, kokoomuksen sisältäkin jotkut ovat arvioineet, että kokoomus flirttailee perussuomalaisten ja heidän arvojensa kanssa. Onko, kansanjohtaja Zyskovits, sinun mielestäsi asia näin? Asia ei todellakaan ole näin. Kun me sanomme esimerkiksi, että Euroopan unionin 750 miljardin euron elvytysväline, jossa lahjoitetaan satoja miljardeja euroja niille maille, jotka ovat hoitaneet talouttaan huonosti. Kun me sanomme, että tämä vie unionin kehitystä väärään suuntaan, ja että tämä luo sen viestin, että jos taloutta on hoidettu huonosti, niin viime kädessä muut unionimaat tulevat ja pelastavat. Niin tämän sanominen on vastuullista kokoomuslaista politiikkaa, veronmaksajien rahoista huolehtimista. Se ei todellakaan ole mitään persuflirttailu. Eri asia sitten on, miten itse pakettiin suhtaudutaan, koska unionissa on totta kai arvoja, joita on vaalittava ja jotka tässäkin vaassa painavat. Yksi asia, joka tässä nousi esiin, oli se, että Atte Kaleva oli sanonut, että Helsinki ilman kommunisteja. Voitko sinä kertoa, miten tämä slogan poikkeaa punavihreiden sloganista Helsinki ilman natseja noin periaatteelliselta ja ihmisarvoon liittyvältä kannalta? Kerro. En voi, enkä pysty kertomaan. Mun mielestä slogani Helsinki ilman natseja, johon tietysti yhdyn, ja slogani Helsinki ilman kommunisteja, niin ne ovat täysin veljekset keskenään. Joko molemmat loukkaa ihmisarvoa tai kumpikaan ei loukkaa ihmisarvoa. Toivoisin, että iiri Suomela ja kumppanit kertoisivat minulle, mikä näiden kahden sloganin välillä on periaatteellinen ero. Kiitos haastattelusta. On kyllä pakko sanoa, että kun itse kysyy ja itse vastaa, niin lopputulos on todellakin paras mahdollinen.